Teurastaja tässä, terve. Me ollaan tullut tänne Oulun torille nyt ja nyt meillä onkin tärkeää asiaa tässä käsiteltävänä ja ollaan saatu tänne Oulun poliisista vieras. Eli täällä on tosiaan Oulun poliisista vieraana Lauri Nikula ja meillä on tänään puheena sitten nämä löytökiekkoasiat enimmäkseen. Mutta Lauri varmaan haluaa kertoa omin sanoin, että mikä sinun tehtävä ja rooli on Oulun poliisissa. Joo, kiitos kun kutsuit. Ja minun tehtävä on ensinnäkin nimike, virkanimike on vanhempi rikoskonstaapeli ja sitten mun tehtävän kuva on nettipoliisi. Aivan. Ja nytkinhän tehdään nettiin materiaalia, niin on tosi mahtavaa, että meillä on nettipoliisi paikan päällä. Ja nyt on, tämä on kuitenkin Frisbee Golf-kanava ja tuossa ennen koronaa oikeastaan oli semmoinen tilanne, että minäkin olin aloittanut niin frisbeegolf-harrastuksen silloin jo. Niin silloin oli semmoinen tilanne, että aina kun tuo frisbeegolf-kiekko katosi kentällä, niin tähän silloin tällöin katoaa tai unohtuu. Tai lentää vaikka vetteen tai tällainen näin. Niin silloin oli semmoinen mahtava tilanne, että oikeastaan kaikki ne kiekot aina palautui. Jos vain muisti laittaa sinne oman niin puhelinnumeron ja nimeen, niin ne palautui tosi hyvin. Mutta siitä se kysymys tulee, että mitä pitäisi niinku tehdä, jos löytää tuolta radalta frisbeegolf-kiekon ja sieltä siinä on sitten selvät niinku tunnistemerkit tai yhteystiedot, puhelinnumero ja nimi. Joo, tähänhän meiltä löytyy ihan lakiikin ja tämä on itse asiassa tosi hyvä kysymys sulta ja hyvä juttu, kun tähän tartut, koska tätä on kysytty multakin tosi paljon. Joo. Ja lakihan lähtee siitä, että tämmöinenkin vähempiarvoinen, vähäarvoinen asia, mikä on se raja-arvo on 20 euroa siinä, mitä kiekko pääsääntöisesti on, niin se on... Tai sekään ei ole kenenkään oma, niin kuin löytäjän oma, vaan jos sä löydät semmoisen ja siinä on varsinkin niin kuin kohtuudella selvitettävissä, että kenen se on, niin se pitää palauttaa. Että vaikka se jää sen raja-arvo alle sen 20 todennäköisesti, mutta siellä laissa lukee vielä, että sillä on käyttäjälleen käyttöarvo, niin sepä ei olekaan kenenkään löytäjän oma suora. Niin, eli siinä on varmaan hyvin tärkeää sitten, että kaikki muistaa laittaa sinne ne omat yhteystiedot, että se mahdollinen löytäjä pystyy sitten helposti selvittämään sen omistajan. Kyllä, ja itse asiassa mä ajattelen, että vaikka siellä ei sitä numeroakaan ole, niin tämän harrastuksen ja tämän niin kuin harrasteporukan ja yhteisön kannalta on erittäin viisasta koittaa siltikin löytää sille kiekolle omistaja, koska jokaisella kiekolla on. Se on viimeinen, tai se, kun se on löytyy jostakin pusikosta tai lammikosta, niin sen edellisen omistajan käestä se on lähtenyt sinne. Kyllä, ja niin kuin me harrastettiin, että me tiedän, että Laurikin on käynyt heittämässä frisbeegolfia ja tietää siinä mielessä, mistä se puhuu myös niin kuin frisbeegolfin puolestakin. Niin me tiedetään, että ne kiekot kulluu ja ne on käyttäjälle tosi tärkeitä, koska jokainen käyttäjä tuntee sen oman kiekkonsa hyvin. Mutta siitä tullaankin siihen vielä, että käytännössä, että jos sä löydät minkä tahansa kiekon, vaikka siinä ei olisi mitään nimeä eikä numeroa, niin olisi hyvä yrittää vaikka sosiaalisessa mediassa, vaikka Facebookin frisbeegolf-kanavilla, vaikka yrittää etsiä sille sitä omistajaa, jos se vain mitenkään on mahdollista. Kyllä, minä ainakin kannustan tähän, että se on niinku sen käyttäjä- ja pelaajaporukan, harrastajaporukan ja harrastajien keskuudessa, niin edistää tämmöistä hyvää henkeä. Ja se on itse asiassa sitten kivaa, kun saa itsekin sen kiekon takaisin. Että se, siinä kohtaa, kun meinaa nyysiä jonkun toisen kiekon, niin kannattaa miettiä, että miltä se tuntuisi omalle kohdalle, kun hyvä kiekko häviää. Kyllä, ja se on itse asiassa tosi mukava saada palautettuakin niitä kiekkoja, mitä on löytänyt. Et siitäkin tulee hyvää mieliä aina itsellä, ainakin omakohtaisesti on tullut. Ja Oulussa on siinä mielessä myös hyvä tilanne, että jokaisella täällä Oulun seudun frisbeegolf-radalla on semmoinen niin sanottu löytökiekkopönttö. Se yleensä löytyy ykkösväylän välittömästä läheisyydestä. Ja sinnekin voi puottaa sen kiekon. On siinä sitten sen oletetun omistajan yhteystiedot tai ei. Eli jos tuntuu siltä, että ei itse niin kuin kerkiä tai jaksa vaivautua alkaa lähettämään tekstiviestiä tai soittamaan siihen numeroon, niin vähemmällä vaivalla voi päästä, että puottaa sen sinne löytökiekkopöntöön. Ja löytökiekkopöntöillä on omat hoitajat, jotka sitten ottaa yhteyttä niihin oletettuihin omistajiin ja saa palautettua ne kiekot. Sieltä aina jää jonkun verran niitä kiekkoja, että niitä ei tule palautettua. Ja se johtuu siitä, että joku sanoi, että pian vain se kiekko, että se ei ollutkaan tärkeä. Mutta niillekin kiekoille aina löytyy se käyttötarkoitus. Joko ne lahjoitetaan johonkin Fribaa-yhteisen
niin kuin ulkopuolelle kouluille tai päiväkoteihin, tai sitten ne myyhän ja vaikka huutokaupassa ja ne rahat käytetään sitten jollakin tavalla taas frisbeegolfin edistämiseen, vaikka kentän hoitoon tai johonkin vastaavaan. Tämmöinen tärkeä kysymys tuli kans mieleen, että nyt kun siellä on käyttäjämäärät on huimasti lisääntynyt, niin mä olen ainakin itse huomannut, että aika paljon on tämmöinen roskaaminen lisääntynyt ja jopa on jonkun verran rikottu ja särjetty paikkoja tai spreijattu noita frisbeegolf-koreja, niin mitä itse asiassa laki sanoo semmoisen, että jos niin kuin tahallaan rikkoo tai särkee tämmöisiä paikkoja, niin kuin vaikka frisbeegolf-radan irtaimistoa tai kiinteitä osia? No sehän on ihan suoraan vahingonteko. Semmoinen rikosnimike löytyy rikoslaista kuin vahingonteko, eli jonkun omaisuutta särjetään. Ja itse asiassa vielä palaan siihen kiekon löytämiseen, niin siinäkin syyllistyy rikokseen, jos siinä on ne numerot. Eikä yritä sille löytää omistajaa, niin se on kavallus hyvin äkkiä siinä, vaikka se on niinkin vähäarvoinen asia rahallisesti, mutta sillä se käyttöarvo on olemassa siellä, niin sekin kannattaa muistaa siinä. Mutta tämä nyt esitetty kysymys, niin sotkeminen, se on äkkiä tämmöinen roskaamisrikos ja sitten se ihan tahallinen paikkojen hajottaminen, niin vahingon teko ja se on ihan vakava rikos. Joo, ja näistä rikosseuraamuksistahan yleensä seuraa mahdollisesti jotakin sakkoa, tai sitten niistä helpostikin voi jäädä vaikka tämmöisen niin sanottu rikosrekisteriin sitten merkintä, että olet niin kuin suorittanut joskus rikoksen. Kyllä, ja siinä kannattaa muistaa, että vaikka se alle 15-vuotias ei ole sitä rikosoikeudellista vastuuta, niin tämmöinen vahingonkorvausvastuu on olemassa, ja nehän voi olla hyvinkin mittavia sitten niin kuin tämmöinen yllättääkin jonkun omaisuuden hinta, kun se tärvellä sotketaan, tai se on tuommoisen puhistamisen kulut tai muut. Niin. Kyllä, siinä tulee äkkiä satojen tai jopa, voi tulla jopa tuhansien eurojen kustannuksia riippuen vähän asioista. Aina se kustannus ei ole vain sitä, että vaikka joku kori, laitetaan uusi kori tilalle, vaan jonkun se täytyy käydä sinne asentamassa ja siitäkin voi tulla kustannuksia, täytyy sekin muistaa. Nyt meillä on tullut aika hyvin selväksi se, että mitä kuuluu tehdä, kun löytää frisbeegolf-radalta vaikka kiekon. Mutta minä haluan käyttää tilaisuutta hyväksi, koska sä olet somepoliisi ja someasiantuntija, niin varmasti sulla on myös tähän frisbeegolf-skeneen ja kaikkeen muuhunkin niin somekäyttäytymiseen jotakin sanottavaa ja jotakin muutakin ehkä hyvää tietoa meille fribaajille. No joo, mä voisin oikeastaan vanhemmille ja ehkä myös fribaajille, nuoremmille fribaajille itsekin, niin kuin sanoit, niin mä jonkun verran fribaan ja mun lapset fribaa ja eli se semmoinen hoksautus vanhemmille, että jos vaikka lapselta nuorella pyörii ihan uusia kiekkoja, joita ei ole ostettu, nehän on maksaa kuitenkin kiekko käytännössä sen 20 tai jotakin, niin siinä ehkä kannattaisi kellot soida ja kysellä vähän, että mistä on tullut esiin ihan varastamista, siis että viedään toisen päkistä kiekkoja ja muuta. Elikkä tämä toki on muuhunkin kuin siihen, että on kiekkoja hallussa, mutta sitten ehkä vielä semmoinen yleinen nyt, kun ollaan täällä YouTubessa ehkä, sinnehän tämä tulee nyt, niin ja verkossa kyllä. Nettipoliisi, niin mä haluan muistuttaa, että tämä kaiken jakaminen, tästäkin tuotetaan nyt video, mutta se jakaminen on niin yleistä nyt tällä hetkellä, niin mietitään mitä jaetaan. Mietitään hetki ennen, vaikka se sitten tapahtuu tosi paljon silleen niin kuin ihan miettimättä ja niin kuin lähes live-lähetystä koko ajan, niin mietitään mitä jaetaan, että se aiheuttaa aika paljon ongelmia tällä hetkellä, niin ihmisille kuin heidän perheille ja muuta. Siitäkin voi tulla rikosseuraamuksia ja tosi tympeitä juttuja. Kyllä. Mä olen aina sanonut omille lapsille, että ennen kuin jaat vaikka nettiin jotakin, niin mieti, että jakaisiko äiti sen nettiin. Ja yleensä se on niin, että sieltä löytyy se oikea vastaus. Kyllä. Joo, ei ollenkaan huono ohje. Kiitoksia Lauri Nikulalle tästä haastattelusta ja nyt tuli kaikille tästä hyvin tärkeää tietoa. Voit jakaa tämä videota, jos koet, että tämä on tärkeä. Ja ei muuta kuin hyviä heittoja.